Приходится Павлу Попкову скоростные качества продемонстрировать, чтобы успеть к этой шайбе. А вот так вот. Такой вариант вы предполагали. Такого, кажется, не ожидал никто. Очень эффектно получилось. Артем Голубович. А нет, Арсен Хисамутдинов. Конечно, Арсен Хисамутдинов. Он сегодня уже забивал 64 номер. Ну, вот там еще. Хисамутдинов 2-0. Normaalistikaan. Suomela Puustinen Suomelalle takaisin ja siinä on vetopaikka. Leskinen peittää uudestaan Suomela. Puustinen, Nuutinen ahdistaa. Joni Ikonen saa pistettyä kiekon tyhjään tilaan. Janne Tavi, ex-jyn peluri. Kuukka pistää pötkölleen ja Tavi syöttää ja eilen 27. ottelu Joni Ikoselle ensimmäinen liigamaali ja Ikonen jatkaa saman tien maaliputkea seuraavana päivänä. Keskisektorista maalin edustalla. Lukka Nuutinen, Ikonen tekee itseään siihen laukaisupaikoille, mutta syöttöä ei tule. Nuutinen, joka on Vaisun alkukauden jälkeen löytänyt tehojyvää myöskin hyökkäyssuuntaan. Siinä on Joni Ikosen paikka ja maaliputki sen kuin jatkuu tällä 18-vuotiaalla pelaajalla tarkka laukaus ja tähän viikonvaihteeseen jo kolmas maali Joni Ikoselle, joka pelaa lainasopimuksella Ruotsin ampu. Leskinen lähtee haastamaan Ikarinen paikkaa Leskistä. Leskinen tulee väkisin ja onpa komea maali! Leskinen on kuumaa tavaraa Vaasan perjantai-illassa ja täräyttää kyllä komealla yksilösuorituksella Kalpan uudelleen johtoon. 21-vuotias Pieksämäen palloseppojen kasvatti täräyttää taululle lukemiksi 1-2. Se on kauden kolmas maali ja 10. tehopiste tälle nuorelle herralle. Ja on kyllä komea suoritus. Tässä nähdään. Hyvärinen siirtää laidan kautta Leskiselle. Leskinen päättää lähteä haastamaan. Kallela jää tilanteessa kakkoseksi. Ja Leskinen vielä leikkaa keskellä ja pistää kiekon längistä siis. Nuutinen tulee lähemmäksi. Leskinen, Nuutinen. Ei vielä itä viivalta luukulle. Two center Bobby Lynch. Right side Cushion and Lynch tipped it right on goal and a fine right pad stop. For Drew Liriana, the neutral territory taken away by Polanic briefly, coming in, Cushion, dropping it, Lynch, and they score! Spins away from Tkachuk and Westerlin moves it out of the zone. Olofsson tries to tuck into the forehand. Puck in front. Nice save, St. Cyr. Rebound. Sweden scores. They're on the board. Olofsson makes it 1-1. And Sweden gets right back on their toes and on the attack. Dylan St. Cyr makes a terrific save on the initial shot. Ça fait mal. Meloche encore une fois, bagarre et finalement le dégagement sera complété avec 3 secondes à faire. Et là, Bellemare doit faire vite là. Et on va profiter de cette bévue en défensive chez les Olympiques pour faire marquer un but là. Bellemare, mauvaise sortie.
Et on vient soutirer la rondelle. Et c'est 3-1. Et ça semblait facile là-dessus. Là. Mauvaise sortie, mauvaise communication. Games here against the Vipers as Steven Janner comes in. He's got Stapley to the net. Shot for Ariba. Stapley scores! Williams made two saves. First one stopped. Second one stopped. Stapley not denied on the third. And early in period three, it's 4-2. Well, Brett Stapley out with Jandrick. The Vipers changing things up. And it worked there. Nice goal by Stapley, too, to stay hard on the puck. And Williams, boy, what else could you ask from your goaltender? Stop the first one, make the second save, but no chance on the third. More in the hotel, have a meeting. You know, CC told us this morning about a really long video meeting they had instead of going to the rink. See the top goal scorers here so far in this pod here in Omaha. Savoy at the top of the list, but Ethan Frank now with five snipes on the season right behind him. Denver with possession. Doremus left it off for Mayhew. Kyle Mayhew, good wheels on him in front, and that one goes in! Mayhew flipped it on net. It looked like it fluttered over the shoulder on the right side of Austin Kane. And Denver's got a lead of 2-1 with 2:53 to go in period one. That is a huge goal for Mayhew, who has been struggling to find some consistency. And what a read he makes on a high cycle crisscross here, and just shows great edge control in driving the net. There was traffic going to the net to begin with. And Mayhew, once he saw the schlamazel happening in front, he just kept going